Mä itse olen purjehtinut Laasan radiaaliin ja sitten mä näin, että Mikaela etti kipparia ja sitten otin yhteyttä ja puhuttiin vähän, että mitä mahdollisuuksia ja mitä kaikkea siihen niinku tarvitsee. Ja sitten todettiin, että kyllä tästä varmaan aika hyvää tulee yhdessä. Että silleen. No me ollaan just, mitäs nyt on ollut, vähän yli vuosi purjehdittu yhdessä. Ja no, aika paljon ollaan kyllä opittu, varsinkin no, kahden hengen tiimissä, niin mä oon oppinut kommunikoimaan ja puhumaan ja vaikka mitä. Tosi tämä 470 vene on aika tekninen, niin siinä ollaan kyllä tosi paljon kehitetty nyt viimeisen vuoden aikana. Joo, mä sanoisin, että mun ikin ehdoton vahvuus on se, että meillä on tosi helppo toimia yhdessä. Ja aika semmoinen sama huumorintaju. Tavallaan tietyt semmoiset päivärutiinit on aika samantyyliset. On helppo puhua asioista ja koko se yhteinen, mikä toisaalta on olympiaprojektissa tosi tärkeää, että sä pystyt oikeasti olla sen toisen kanssa 24H yhdessä, niin siinä ei ole kyllä mitään ongelmaa ja kyllä mä itse pidän, että se on tosi tärkeässä roolissa. Ja purjehduksellisesti vahvuuksia ja heikkouksia on semmoinen, että oikeastaan meidän pituus on aika hyvä siinä mielessä, että esimerkiksi kovalla kelillä niin tuntuu, että vaikka olisi melkein trimmipielessä, niin aina kulkee, että kun on momenttia, niin se auttaa kovassa kielissä tosi paljon. Ja tietenkin kehitettävää nyt on aina paljon, että meilläkin on vasta semmoinen vähän yli vuosi yhdessä oloa takana. Että varmaan nyt eniten ihan vaan en pysty aina jatkaa tässä veneessä sitä, että miten sä trimmaat veneen tietyissä keleissä ja mikä on se just oikea, koska sä voit säätää spreadereita ton verran ja sit sun pitää ehkä köliin nostaa vaan ton verran ja muuta, niin se on oikeastaan se, mä luulisin, mitä on semmonen ikuinen työstettävä listalla. Mikaela on innokas, haluaa koko ajan oppia, kehittyä ja on koko ajan sitä niinku pushia ja intoa ja niin, koko ajan haluaa näyttää tai niin kuin tehdä parhaansa. Mikki on kipparina tietyllä lailla rauhallinen, mitä just tarvitaan, koska esimerkiksi mä koen, että mä voin olla joskus aika ADHD, mutta hyvässä mielessä niin se on hyvä, että me tasapainotetaan toisiamme. Ja Nikillä on semmoinen, ainakin nyt huomaa, että on tässä veneessä, totta kai kun on ollut ennen laaterissa ja oltu yhdessä, niin mä huomaan, että on tullut semmoinen tietynlainen päättäväisyys, kun on selkeästi oppinut tuntea veneen ja tietää, mitä se vene tarvii, niin osaa pitää sen oman linjansa siinä, että mitä oikeasti, että nyt tämä ei tunnu hyvältä, nyt pitää jotain muuttaa ja sitten muutetaan. Että helposti voi olla semmoista, että vähän mennään mukana ja toivotaan, että kyllä tämä tästä muuttuu, mutta että se on kyllä ollut varmaan meidän kehityksessäkin yksi isoin askel eteenpäin.